Pääset tuolla tänne viimeiseen laskuun Kuokatin Aatelinlinnan taakse ja siitä sitten heti saman tien kääntyvät tuonne avaukset vedetty ja jätin Lassen verkolle. Ateniuksia. No, Baywatch kävelyä tuli sieltä. Pidetään. Eikö kulje? Ei mihin. Ei mihin. Mä menen kuvaamaan, kun te juoksitte. Lyllerätte tulemaan. Mä menen sinne mä menen sinne nousun päälle, sinne tasaiselle. Ja näin ne näyttää sieltä. Mä nyppää. Siihen pystyy nypätä siihen nousuun vielä, mutta sitten sinne tasaisella, niin se on hirveän näköinen. Tuu viimeisenä siihen nyppäsen kuitenkin. Ja siinä sitten numerolla 18. Kyllä kai tämä kääräinen. Aika lämmin. Odotetusti tämä pari valjakko sieltä kärjessä tuo. Juoksija poikaa laulattaa, juokse sille maittaa. Hiki, Lassila nollei paskaa housussa haittaa. Sopiiko tilanteeseen kuinka hyvin? Riittää hyvin. Eikö sä juokse vaan? En, selkäkin vie. Sen takia mä oon niin ilosilla päällä. Mites Sarkkapokan? Täällä vinkka. Kuudes Ari Luusua, Kohola, Hiitsaara, 6.27. No, ei se kun hiliputtelee vain. Toivoa, että teillä laukia polovinsa vielä. Meet vähän rauhassa. Panostat. Kaikeen johkut ylämä. Panostit siihen tasaisille. Joo. Tässähän niitä on. Joo. Ei ole polovia aika keuhkoja. Ei. Mä tuun kuvaamaan teidän tartin ja sitten mä juoksen, josta hilipasen teidän eellä sinne rinnalla. Ylös. Ja eiku rinnalla? Joo. Rinnalla tälleen ne. Haastattele. Jatka. Mitähän ne nyt on? Pitää mennä päkiillä muuten vähän lipakassa. Niin. Lamatu, Lanikke! Lasse! I am a highway man on the road again. Karppa karkuun vai? Me and my guitar and my rambling band. Looking at the road, steady in the load, carry my load, cause I don't gotta go my way. Look at the sky, sit it on my other one alive, cause I'm pretty sure I'm gonna die one day. So I said the road leads back to thee. He'll always lead back to thee. How can I show my love so you will open your arms to me? Mä johtat kahtella minuutilla. Please, won't you tell me where the road will end? Got me by the standing in the rain, dealing with the pain, everything the same, and it's just remaining no matter what I say. Picking up the phone, coming to your home, you say no, that's the reality of today. But still my heart is right back to thee. They always right back to thee. Please, won't you understand that with that näin numerolla 77 kirves rintanumero. Ei pystynyt. Hyvä yritys oli. Hyvä yritys. Hyvin peesasit. Hyvä imu. Hyvä penu. Aika rankka. Ei oikein. Mä lähdin aika rauhassa. 2. Ja 1,5 kierrosta meni. Se näytti ihan suunnitelmien mukaan, että pysy rauhallisena, mutta sitten oikeastaan niinku tokalla kierroksella tuolla ylhäällä, niin aivan hirveetä. Mä vielä tokalla kierroksella tossa suunnittelin, että pystyy kiristämään, mutta se oli sitten vaan taistelu. Joo. Ihan hyvin. Tai ei siinä tullut niin hirveästi eroa. Ei, Lasse on tullut varmaan 15 sekuntia. No ei varmaan, ei ehkä sitäkään. No, se...